Tää on nyt tota... Otti vähän kipiä. Oi voi. Hyvältä näyttää. Se on ihan tosi hyvä. Olet oikeastaan sellainen luottavainen fiilis. Ja sitten sieltä tuli se. Noin vaan kun vaihtaa tuo öljyn suodattimen, niin valuu. Kato kaikki öljyt tähän runkopalkin päälle. Kun menee sinne penkkiin, niin ei halua sotkea sitä mielellään. Niin, tosiaan. Tuota viikolla tein pyörän suuntausta tähän Sierraan ja sitten tuota, tässähän oli ne, tai oikeastaan tässä ne osat. Täällähän oli nämä Sierran täydettänyt sisäpäät ja sitten hitsaavalla jatkenut ulkopäät. Niin tuota, pelataan nyt varman päälle, että ei leikitä tämmösiä hitsattujen ohjausosien kanssa ainakaan niin hirviästi, mitä ne vaihtu. Kolmoskorisen Mondeon sisäpäät ja ulkopäät. Sattu niinkin kivasti, että tuo sisäpään kierre on täysin sama kuin Sierrassa. Ja sitten tota, no huomaa tosta paljon jytympää tavaraa. Ja sitten Sierran vakioon verrattuna niin 51 milliä on nämä osat pitemmät. Eli ne olisi niinku hyvä. Joo, ei kai siinä muuten öljykoneeseen ja vetoja. I'm not gonna lie to you kids, it's a f***ing jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain in mind me baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, am I not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief. No niin, asioita mitä nyt tässä tarkastelen ennen penkkiin menoa, eli maanantaina mennään penkkiin ja tänään on lauantai. Niin tuota, painetta vesitilaa ja katsoa, että paine pysyy mistään ei tihu vesi. Öljyt vaihdoin, suodattimen vaihdoin. Eli tuota nyt seuraillaan hetken aikaa ja sitten mä voisin tätä hukkaporttia vielä katsoa, että se varmasti olisi nyt säädetty siihen yhteen paariin. Joo. Wow, chua. Warzone.
impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Nothing behind. Hey yo, you been hacked. Your safe hardened, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. Your band stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on that we on. Hey, bitch, you been whacked. I kill them all, feel a motherfucking impact. Jahas, se olisi penkkipäivä tänään. Löydettiin perille. Protopartsille. Siellä nyt Sierraa köytetään tonne penkkiin kiinni ja Tommi tuli apupoikana. Apupoika anterona. Siinä. Yo, this a war zone, homie, say you ready and prepare. Take a minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back, but it's worth a clap, homie, life ain't fair. Caught me falling through the mud, where the vision saw I clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing more forgiven. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord on how I'm moving. Joo, tapahtui tuossa pieni öljykatastrofi. Justiin kun se sai, tämä Sami sai hommat niin sanotusti tulille ja rupes vähän ottaa ensimmäisiä vetoja, niin siellähän hyppäs sitten öljyn lauhduttimen letku irti ja 1,5 litraa öljyä pitkin tuota penkkiä. Saatiin siivoiltua ja otettiin nyt toistaiseksi pois se koko öljyn lauhdutin ja jatketaan nyt sitten penkittämistä. Joo. Semmosta. Sanois nyt Tommi jotain viisasta tähän väliin. Öljykatastrofin jälkimeiningeis. Halpaa hommaa. Varmaan semmonen vähän tasotasen klemmasitse. Koko lailla. No mutta onneksi nyt eikä myöhemmin. Täyskaasuvedossa tuo konepelti kiinni, etkä näe mitään, niin kone paskaksi ja töttörö. Mutta joo, siihen nyt tehdään sitten AN:llä ihan viimeisen päälle, ettei muuten varmasti käy toista kertaa sama juttu. Thank you.
kaksikossa ajelee. Se olisi kesälomapäivä numero 2 ja näkyhän ei ole ainakaan jokaisen silmille kovinkaan mieluinen. Nimittäin Sierra on jo hajalla. 2 kappaletta kovapala seuraajia paskana eilisen Meksikotestin ansiosta. Mut joo, pakkohan tätä vähän testata ennen kuin menee sinne radalle hajottaa. Tässä nyt on kuitenkin ihan hyvää hiekkatietä ja tuommoista teollisuusaluetta lähistöllä, niin vähän sen testailla vaan, että kaikki toimii ja korkeudet sun muut ohjaukset on jees. Niin kuin veikkaisin, eihän mä mistään mitään tiedä, mutta sille se nyt vaikuttaisi, että se metrinen ketuhäntä tuossa rajoittimella niin on vähän liian raaka noille keinuvivuille. Joo, semmoista. Sierra taas toimii. Mä vedin sen tohon trailerille ja lastasin auton täyteen renkaita ja työkaluja ja kaiken näköistä tingentangelia. Niin jos huomenna on lomapäivä 3, niin mennään testaa renkaita ja ylipäänsä koko autoa tonne Kaanaan moottoriradalle. Kaanaa Center taitaa olla oikea nimi. Black and round, Pirelli. Very nice. Nyt ollaan vihdosta viimein täällä Kaanaassa. Siinä olisi nyt ensitesti renkaat. Pirelli Cinturato P1 107.56.514. Kohta ajetaan. Ei tätä hetkeä ole kun se 2 vuotta odoteltu, että nyt mennään. Eikä meina. Kill all the tires! Ei oo kovin pitkä ilo näistä 14 tuumasista, mutta hauskaa siis. On kyllä ehdottomasti sanottava, että parasta hommaa mitä voi housut jalassa tehdä. Tuommoiset jäljekin jo tuli tuohon oveen. Vähän sitä WD-40 pyyhettä. Niin, ihmeainetta. Pannaanko seuraavaksi jo 15 tuumasta? Nankankia.
Soppaa siellä ylhäällä. Se vetää sen AFR sinne jonnekin 11 kymppiin, kun se rupee niinku rötää. Se vaan ei syty. Niin, niin. Ja vielä tommonen joku hukkakipinä puolella, niin riittääkö se sitten sinne? Niin, riittääkö se enää se sytkä siinä. Mutta pystyi sillä ajaa jo ihan täällä. Joo, kun se toi meni ihan hienosti toi. Joo, tossakin niinku pakko höllätä jo kaasua, kun se... Niin. Jos sä vedät nosopohjassa tossa, niin, niin sä oot pakko. Noniin, ensimietteet ensimmäisestä drifting-päivästä. Hienoa hommaa, siis aivan mahtavaa. Vielä kun tuo auto vaan toimisi. Oi voi voi voi. No vähän tuo vika nyt on semmonen, että silloin, sillä hetkellä oikeastaan kun olisi pitänyt niinku rajoittimen paukkua, niin se vaan niinku moottori kuoli ihan täysin niinku boo, ja sitten se hetken mietti, että mitä tehdään, ja sitten taas heräsi, että no niin, juu, nyt mennään taas. Sitten mä yritin, kun mä kattelin siinä, että kokeilin sen muutaman kertaa, että joo, tekee joka kerta aina sama homma. Sitten siinä aika paljon robailtiin kaiken näköistä, katsottiin niitä, että missä se niinku vika piilis, mutta ei siihen oikein järkeä löytynyt itsellä, ja sitten soiteltiin tonne Protopartsin Samille. Kiitoksia vaan Sami taas avustuksesta. Niin Sami ehdotti, että pienennetään tulppien kärkiväliä. No sehän tehtiin ja ei se oikein sekään kyllä auttanut siihen hommaa. No viasta huolimatta saatiin kuitenkin kuutisen rengasta tuhottua ja auto tuntui toimivan aivan perkeleen hienosti, siis niin kuin ohjaus ja jarrut ja alusta, penkkiratti, kaikki tämmönen. Mutta se tosiaan täytyisi vielä saada selville tuo viimeinenkin vika tuosta, että sillä pystyisi niin kuin oikeasti ajamaan. Harmi homma, mutta tätä se motorisportti on. Ei kai siinä. Saatiin nyt sentään vähän sees rengasta sileeksi ja vähän pikkusen makuun pääsi. Tapetaan ne kaikki renkaat. Se on moro.